Poplet on hauska sovellus, kun haluat tehdä vaivattomasti visuaalisia käsitekarttoja tai vaikka esittää jonkun asiakokonaisuuden kuvien ja tekstin avulla. Tämä on lyhyt perusohje Popletin käytön aloittamiseen, joten paina sovelluksen kuvaketta, niin lähdetään liikkeelle. Sovelluksessa on valmiina yksi näyte Poplet. Nyt paina kohdasta Make New Poplet, niin pääset tekemään omasi. Kosketa ykköskohdan ruutua ja anna popletillesi nimi. Tästä voit valita myös poplettisi värin. Sitten paina kohdasta Make it so. Alkunäkymässä on vain yksi laatikko eli popletti. Kun kosket sitä, aktivoituvat erilaiset ominaisuudet ja pääset lisäämään vaikka kuvan poplettiisi. Nyt valitse maisema-ikoni. Sen jälkeen voit valita kuvan kameran rullasta tai ottaa sen juuri siinä hetkessä. Nyt valitsemme Open Library. Kun kuvanäkymä tulee esiin, paina kohtaa Camera Roll. Nyt voit valita haluamasi kuvan koskettamalla sitä. Kuvaa voi vielä kääntää tai valinnan voi peruuttaa. Lisää kuva poplettiin painamalla Done. Jos haluat suurentaa poplettiasi, vedä sormella nuolen kohdasta alaspäin. Neliön kuvasta pääset vaihtamaan popletin ulkoreunan väriä ja kynällä voit piirtää poplettiin. Nyt lisätään kuitenkin tekstiä. Valitse T-kirjain. Kirjoita nyt haluamasi teksti. Tekstin kokoa ja sijaintia voit muokata täällä. Kosketa ruutua, kun olet valmis. Kun haluat tehdä uuden popletin, napauta ruutua 2 kertaa sormella kevyesti. Kun otat kiinni popletin vieressä olevasta pallukasta ja vedät sen toisen popletin päälle, saat luotua 2 laatikon väliin viivan. Näin pääset luomaan asioiden välille syy-yhteyksiä. Ottamalla popletista kiinni ja kuljettamalla sormea ruudulla, voit vaihtaa poplettien paikkoja haluamallasi tavalla. Kun haluat tallentaa koko poplettisi, paina Export oikeasta yläkulmasta. Suosittelen, että tallennat popletin JPG-muodossa kameran rullaan ja lähetät sitä kautta sen vaikka sähköpostilla eteenpäin. Paina Save JPG. Nyt kuva on tallentunut kameran rullaan, paina OK. Vasemman yläkulman Home-näppäimellä pääset takaisin päänäkymään. Nyt uusi poplettisi on täällä. No niin, nyt vain mielikuvitus on sitten rajana. Hauskoja mobiilipopletteja sinulle.